Me lähdetään juttelemaan toisen Timoteuskirjan ensimmäisen luvun 7. jakeesta, joka kuuluu tällä tavalla, että eihän Jumala ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja terveen harkinnan hengen. Pelkuruus on tässä sana, joka ensimmäiseksi hyppää silmille. Ihmisillä on monenlaisia pelkoja. Tässä ei kuitenkaan puhuta mistään lentopelosta tai hämähäkkien pelosta tai sellaisesta, vaan siitä, että ihminen saattaa pelätä, niin kuin tämä teksti sanoo, todistaa Herrastamme. Eli usko voi olla vaikea kertoa toisille ja sitä rupeaa pelottamaan. Ja tässä Paavali nuorelle Timoteukselle sanoo, että Jumala ei ole antanut mitään pelkuruuden henkeä. Ja se syy on siihen se, että Timoteus epäilemättä pelkäsi. Raamatussa on jatkuvasti sanottu yhä uudelleen monelle, että älä pelkää. Esimerkiksi Joosua, joka oli suurimpia sankareita vanhassa testamentissa, Jumala moneen kertaan sanoi, että älä pelkää. Sen takia, että hän pelkäsi. Mutta Jumala ei ole tarkoittanut näitä pelkäämään, vaan tässä on annettu ikään kuin tällainen kolmen kohdan ohjelma. Tässä puhutaan voiman, rakkauden ja terveen harkinnan hengestä, jotka Jumala antaa meille ikään kuin pelkuruuden vastapainoksi, jos nyt näin sanoisin. Ja tämä on aika hauska kombinaatio. Nimittäin voima, siitä yleensä ajatellaan, että se on sellainen kova juttu. Siinä muuten alkutekstissä on sana dynaamis, että se on niin kuin dynamiittia. Niin se on... Siitä tulee se vaikutelma, että siinä on jotain poweria ja se on kova juttu. Ja sitten tämä terve harkinta vaikuttaisi olevan vähän niin kuin vastapaino. Siinä käytetään järkeä ja otetaan vähän etäisyyttä tämmöiseen kovaan voimaan. Ja sitten väliin on laitettu tuo rakkaus. Ja kun se yhdistää nämä kaksi, niin tässä on aika mahtava kombinaatio. Voisi oikeastaan sanoa, että voima ilman harkintaa on hurmahenkisyyttä ja harkinta ilman voimaa on jotakin kylmää opillisuutta. Mutta kun ne on molemmat ja rakkaus välissä, niin se on täysin lyömätön yhdistelmä. Sitä paitsi tämä voima Jumalan antamana voimana, niin se ei ole mitään sellaista hengellistä pullistelua, vaan voimasta on esimerkiksi toisen korinttilaiskirjeen 12. luvussa kerrottu, että Paavali sanoo, että Jumalan voima tulee täydelliseksi heikkoudessa. Eli se koetaan usein omana heikkoutena. Siinä Jumala vasta tulee tosi voimakkaasti niin kuin meidän elämässämme vaikuttamaan. Ja toi terve harkinta, niin siitä aika hyvä rinnakkaiskohta on Filippiläiskirjeen 1. luvussa ja sieltä. Jakeet 9 ja 10. Siinä sanotaan tälleen, että rukoilen, että teidän rakkautenne kasvaisi ja yltäisi yhä parempaan ymmärrykseen ja harkintaan, että osaisitte erottaa, mikä on tärkeää. Säilyisitte puhtaina ja moitteettomina odottaessanne Kristuksen päivää. Eli tähän uskovaisuuteen tarvitaan myöskin järjen käyttöä, se ei ole kielletty kristityiltä. Mutta tämä yhdistelmä on se, jonka Jumala haluaisi antaa, tämmöisen paketin meille. Voimaa todistaa, tervettä harkintaa siihen, että missä tilanteessa ja milloin sitä on viisasta tehdä. Ja sitten rakkautta kaikkiin ihmisiin ja kaikkiin tilanteisiin. Ja tämä oikeastaan lähtee vielä liikkeelle tuosta armolahjasta, jonka Jumala on jokaiselle antanut. Erilaisia lahjoja kylläkin, mutta pannaan armolahja käyttöön. Ja siinä on voiman, rakkauden ja terveen harkinnan henki, niin silloin kristitty on voittamaton ja silloin Jumalan valtakunta menee eteenpäin.